FBC Turku hyökkää Akseli Pöyhtäri. Tänään ensimmäistä kertaa F-liigassa pelaat Kastellissa vierasjoukkojen puolella. Niin miltä se tuntuu? No onhan se siistiä. Kyllä sinä päivänä, kun siirto tuli, niin lyötiin päivämäärät ylös jo. Että on sitä ottanut tässä nyt pari kuukautta. Aika kovaa. Että odottavaisin mieli. No mitäs sitten tosta sun siirrosta Turku? Tuntuuko Turku jo kodilta yhtä? No alkaa se pikkuhiljaa tuota. Kyllä tässä on aika, kun tänne palas nytten, niin tuottaa aika semmoinen kodikas fiilis, mutta alkaa se pikkuhiljaa tuntuma. Onko murre tarttunut yhtä? Ei onneksi. Se on erittäin hyvä kuulla. No mutta mitä teidän alkua? Se olette yllättänyt monet ja teidän pistepotti on ihan komea ja olette tällä hetkellä playeripaikalla. Toki kausi on vielä nuori, mutta mitä vetäisit yhteen teidän alkukautta, joka on ollut kuitenkin ulkopuolien silmin aika positiivinen? No aika vaiherikas, että päävastustajia vastaan ollaan oltu hyviä. Mutta sitten yhtään tullut isompaa jengiä vastaan, niin se on aika revähtänyt. Että hyvä alkukausi, mutta ei me siis tyytyväisiä olla. Se kuulostaa oikein hyvältä. Sitä teillä tänä peliviikonloppuna alkoi jo eilen Urakka Klassikkia vastaan. Niin minkälainen peli teillä eilen oli? No, 0 pistettä ja 9 maalin tappio, mutta pelillisesti oli ihan hyvä. Että sieltä hyvät jutut tänään mukaan ja vähän sitten puolustuspäässä tarkempia, niin eiköhän me niillä pärjätä. Mites sitten tämän päivän pelin vastassa uusi tämän kauden nuorentunut uusi Olssi, niin vaikka onkin sun vanha joukkue vastassa, niin näyttää hyvin niin kuin uudelta, niin mitä odotat päivä Olssilta tänään? No samanlaista hurmosta varmasti, mitä tässä nyt on kotisavalta katsellut näitä peliä, että kauhean hurmos ja nuoruuden innolla ja tietenkin uusia pelaajia, mutta aika moni on sitten junnusti just vanhoja joukkuekavereita, että aika hyvin tuntee nuo jätket, että ootan kyllä innolla. Vaikka tämä onkin niin kuin Joona Karjulan kotiinpaluottelu käytännössä, niin olisiko tämä kuitenkin Akseli Pöyhtärin kotiinpalu? No se nähdään muutaman tunnin päästä sitten. Jäädään jännittämään. Kiitos Akseli ja tsemppiä peli. Kiitos paljon.